totta kai yrittäjällä on aina tietty olettamus, miten asiat menee, mutta sitten kun sä oot mustaa valkoisella, niin se on monesti ihan avaava hetki. Olen Kokkosen Matti ja olen Jyväskylän Kalustukun kauppias. Kalustukku on kotimainen perheyritys, jolla on 13 eri liikettä ympäri Suomen. Ja meidän pääsääntöinen tuote on keittiöt, komerot, kylpyhuoneet, liukot ja tämmöiset kodin kiintokalusteet. No, mä oon ostanut kokemukselta tämmöisen asiakastutkimuksen. Ja se ajanjakso meni suurin piirtein sillä tavalla, että kun sain itse toimitettu yhteystiedot, ketkä on meidän viimeisen 3 kuukauden asiakkaita, niin siitä meni noin 2 viikkoa. Niin saatiin viestiä sieltä, että homma on valmis. Sen jälkeen sovittiin yhteinen palaveriaika ja käytiin tutkimus heidän kanssaan yhdessä läpi. Ja mun mielestä oli hirveän hyvä se, että nämä tutkijat itsessään oli mukana siinä, koska ne pystyivät tuomaan meille vähän syvyyttä lisäksi vielä siihen dataan, mikä me sieltä saatiin. Nähtiin ensinnäkin ne meidän vahvuudet, mitä me on haluttu korostaa asiakkaille, kotimaisuus, hintalaatuisuuden, hyvä suunnittelupalvelu, että ne on niin kuin kunnossa. Mutta sitten myöskin saatiin sieltä sitä viestiä, että niin kuin harkintavaiheessa suurin osa meidän asiakkaista tulee meidän suosittelujen kautta. Eli tarkoittaa myöskin silloin sitä, että markkinoinnin viestintään täytyy enemmän kiinnittää huomiota, jotta löydetään myöskin niitä asiakkaita enemmän, jotka ei välttämättä tunne meitä aikaisemmin. Kokemukset.fin toiminnasta, niin voi sanoa, että se mikä sieltä niin kuin paistaa näin niin kuin ulospäin näkyville, on tavallaan se tekemisen meininki ja semmoinen nuoruusraikkaus sieltä. Ja mun mielestä heillä on niin kuin tosi hyviä ajatuksia siitä, että mihin tämä niin kuin markkinointi ja markkinoinnin viestintä on menossa. On kyllä todella helppo suositella sitä heidän niin kuin ammattitaitoa, laatua, palvelua myöskin muille alan yrittäjille ja miksei myöskin koko yrityskentälle.